Tervehdys! Tänään nauretaan elokuvassa Naurun varjolla tai kuka nauraa ja kuka ei naura. Se riippuu tietysti yleisöstä. Saamme katsella suomalaista Naurun varjolla elokuvaa, jonka tapahtumat keskittyvät stand-up-komiikkaan. Saamme kuulla myös tekijöiden haastatteluja. Sitten lennetään lentokoneella elokuvassa Horizon Line, joka kertoo toisistaan etääntyneestä pariskunnasta, joka päätyy samaan pienlentokoneeseen. Ja mitä sitten tapahtuu? Sen näemme seuraavaksi. Ole hyvä, Horizon Line. True love. That's a gift unlike any other. It's all scary. Until you just do it. So why not just do it? This is your captain welcoming you to Wyman Air Flight 227. You remember those lessons I used to give you? You ready to give it a go? Make sure that the horizon stays level right here. I'm gonna turn off the autopilot. Look, Ma. Horizon Line, eli vapaasti suomennettuna horisonttilinja, jossa on kyse selviytymistarinasta. Sara, jota esittää Allison Williams, ja Jackson, jota esittää Alexander Draymond, ovat suhteessa, mutta ajautuvat erilleen työtehtäviensä takia. Kuluu vuosia, kohtalo saattaa heidät jälleen yhteen, kun he ovat menossa samoihin häihin, huomautuksena, että kyseessä ei ole siis heidän omat häät. He päätyvät yksimoottorisen Cessna-koneen kyytiin, jonka tarkoituksena on viedä heidät häihin trooppiselle saarelle. Matkan piti olla tavallinen 99 minuutin rutiinilento, kunnes vain minuutteja nousun jälkeen koneen pilotti saa kohtalokkaan sydänkohtauksen ja Sara ja Jackson jäävät oman onnensa nojaan. He eivät tiedä, missä ovat tai miten lentokoneella laskeudutaan, eivätkä he saa yhteyttä kehenkään. Ympärillä on vain loputon valtameri ja taivas sekä hirvittävä nouseva myrsky, jonka keskelle, tai siis keskelle he ovat joutumassa. Heillä ei ole kuin yksi mahdollisuus, jonka jälkeen ei ole paluuta. We have no pilot. The autopilot's broken. We have no idea where we are. Neither of us can land a plane. Hello, can anyone hear me? This is a distress call. 227, come in. This is 227. You still got her in the air, so keep doing your doing. Holy shit, look at that. I see the storm. It's too big to go around. You're gonna have to play through it. That's our shot. No going back. Let's get off this plane. Trailerin perusteella voisikin kuvitella katsovansa jännittävää elokuvaa, mutta tarina ei mielestäni jaksa kantaa riittävän hyvin, kuten ei jaksa elokuvassa nähtävä Cessna-lentokonekaan kantaa kuormaansa. Leffassa on monta sellaista seikkaa, jotka eivät ole uskottavia. Esimerkiksi kun lentokoneessa alkoi polttoaine loppua, niin heidän piti keventää kodetta heittämällä koneen penkkejä pois. Näytettiin vain pari laukkua, jotka lensivät ulos, ja sitten kone olikin tyhjä penkeistä. Tämä seikka kuvastaa, että homma ei oltu ajateltu ihan loppuun asti ja tarina oli hyvinkin ennalta arvattava. Sinänsä hyvät asetelmat, jotka eivät jaksa kuitenkaan kiinnostaa katsoja riittävästi. Kyllähän tarinassa oli jännitystä, kun mentiin lentokoneella ukkospilveen ja niin edelleen. Tarinassa pitäisi kuitenkin olla muutakin kuin, että joudutaan pulaan lentokoneessa ja puidaan siinä samalla parisuhdetta. Annan siksi Horizon Line -leffalle 2,5 tähteä. Tuu sinä, Maria, vaikka ensimmäiseksi. Tää on stand-upia, eli nouse ylös. Stand-up! Eikä mä nyt mitään tyrmäystippoja mun vaimulle antaisi. Vanhukin! Onko nää tyypit edes valmistellut mitään ennen kuin ne menee sinne lavalle? Mies lapsit, joita maailma hyysää ja joiden jutuille naurataan, että niille vaan tulisi paha mieli. Minä näen, kuinka teidän kauniissa sielussa palaa semmoinen roi, jota tarvitaan näille lavoille. Tämän vuoden voittaja pääsee esiintymään vähän isommille areenoille. Niin se on semmoinen Tampereen tähdet show. Siellä on esimerkiksi toi Love Islandin Topi. Tytöt varmaan tykkää.
Joo. Välillä tuntuu, että sillä ei ole mitään väliä, mitä tekee muuten. Mua sanoo tarpeeksi usein vaimo tai anoppi. No, mutta se on se mun rooli. Ai mitä? Ai sellainen naisten viha ja lavalla on sun rooli. Yeah. Hyvä! Jee! Just tämän takia mä haluan sut mukaan tähän juttuun. Me voidaan tehdä mitä vaan! Me voidaan tehdä mitä vaan! Me voidaan tehdä mitä vaan! Työttömäksi jäänyt Tampereella asuva ja elämässään hieman hukassa oleva Marja, jota esittää Elena Leeve, osallistuu stand-up-kurssille ja päätyy aloittelevien koomikoiden kilpailukiertueelle. Seuranaan kiertueella Marjalla on pieni, mutta keskenään erilaista komikkaa tekevä joukko koomikoita, joita esittää Saartamo, Lawson ja Sirje. Yhteinen kierto sujuu sekalaisesti, eivätkä ihmissuhteetkaan osoittaudu aivan yksinkertaisiksi. Kun kierto ja kilpailu saa päätöksensä, ei Marjakaan ole enää entisensä. Kysytään tarkemmin tästä leffasta sen tekijöiltä. Käsikirjoittajalle tuli ensin tietysti idea vai miten se lähti? Onko tämä tilaustyö vai kirjoitettu? Minkä takia tällaisesta? No tämä on sellainen, että oikeastaan tapahtui niin kuin monta asiaa yhtä aikaa, että mä aloitin stand-upia tekemään niin, että menin kurssille vuoden 2017 alussa ja samaan aikaan aloin kirjoittaa tätä elokuvaa ja siinä samaan aikaan tuottaja Sari Lempiäinen, hän itse asiassa niin kuin oli sitä mieltä, että olisipa hyvä tehdä tästä stand-upista elokuva. Eli me niin kuin aika tunnettiin toisemme entuudesta ja sitten se orgaanisesti loksahti. Menitkö sinne kurssille vaan sen takia, että kirjoitat elokuvan käsikirjoitusta? En mennyt. Kyllä mulla oli ihan niinku oikeat tavoitteet. Se on sitten toinen asia, että onko sitä saavutettu. Että onks me niinku, voi olla, että en ole ihan supermenestynyt vielä tässä stand-upissa itse. Mutta oikeilla tavoitteilla menin kyllä. Pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Ja mä oon sitten kuitenkin 70 keikkaa tehnyt tässä. Että oho. On se jotain. On. Mm. No mites niin ohjaaja? Mä tulin siihen mukaan suunnilleen sitten vuosi sen jälkeen, kun he olivat alkaneet tätä kehitellä. Siinä vaiheessa oli jo käsikirjoitus ja homma meni näin, että tuottaja Sari Lempiäinen oli nähnyt Facebookista, että minäkin olin aloittanut stand-upin ja hänellä oli sitten muutenkin ollut jo vuosia niin kun halu tehdä mun kanssa töitä, niin hän ajatteli sitten, että mä saattaisin olla tähän sopiva ohjaaja ja sitten me ruvettiin tällä kolmikolla kehittelemään sitä eteenpäin. No onko sulla mitään stand-up-taustaa vai muuten vaan pidät aiheesta? Joo, siis mä kävin Jamie McDonaldin kurssin ja esiinnyin nelisen kertaa muistaakseni ja siihen se sitten jäi. Okei. Okay. Joo, mä näyttelen Maria Karttusta, joka on semmoisessa tietynlaisessa niin kuin käännekohdassa niin kuin omassa elämässä, että iso duuni loppuu ja sitten Maria on sitten tilanteessa, että mitä sitten niin kuin seuraavaksi. Ihan siihen varmaan niin kuin sekoittuu tosi paljon, että ihan näin niin kuin ihmisenä, mutta myös mun mielestä niin kuin vähän ammatillisessakin kriisissä. Ja sitten hän ajautuu tämmöiselle ihan leffan alussa tämmöiselle stand-up-kurssille. Ja mä veikkaan, että semmoisen niin kuin vahvan vaan intuition ja niin kuin kokeilun halun kautta, että ei varmaan itsekään niin kuin millään tavalla tiedä, että mitä on ehkä mahdollisesti lähtenyt siinä hakemaan tai näin, mutta joo. No, miten sä sait sen fiiliksen, nimittäin ainakin mä jännitin sun puolesta, kun sä menit siihen lavalle ja nyt pitää kertoa niin. Hauskaa. Sehän on hirveä. Miten siihen, siitä tuli tosi hyvin mun mielestä. Ihanaa. Joo, no siis kiitollistahan tässä on se, että silloin kun me harjoiteltiin, meillä oli tämmöinen niin kuin Jamie McDonaldin intensiivikurssi ja me vedettiin toisille, me näyttelijät keskenämme, niin kuin, me päänäyttelijät ja ohjaaja sitten, niin kuin, että me jouduttiin itsenämme tekemään stand-upia tai omat setit ja sitten myös roolihenkilönä setti, niin onhan se mulle näyttelijänä tietyllä tavalla, että kun on kuitenkin käsikirjoitettu ne Marjan läpät ja sitten on tämä henkilö, joka on siellä stand-up-kurssilla, jota mä näyttelen ja mä pystyn miettimään sitä, että ohjaajan kanssa, että miten me näytellään esimerkiksi sitä jännitystä, miten mä tavallaan ilmaisen sitä Marjan jännitystä suhteessa siihen niin kuin esimerkiksi tähän ensimmäiseen settiin, että siinä oli myös paljon näyteltävää ja sehän on mulle niin kuin silleen tuttu maastoa kuitenkin se,
että vaikka se stand-up on uutta ja vierasta, mutta tuossa tietenkin on myös se, että on vielä niin kuin roolissa. Ja tämä henkilökin on kuitenkin aloittelija, että Marja lähtee ihan niin kuin nollasta, niin sekin on tietenkin niin kuin kiitollinen asetelma. Että ihan heti alkuun ei esimerkiksi kuvattu niitä, missä se on vähän enemmän vetänyt stand-upia. Että paljon sitä tuli mietittyä, että millä tavalla sitä jännitystä ilmentää, kun ei tietenkään sitten taas kuvaustilanteessa ollaan, ei nyt samalla tavalla jännitä, mutta et mikä on niinku silleen käsien tärinän ja äänen korkeuden taso. Vaimo! Anna peli! Hyvä! Jee! Aplodit teille! Olette oppineet tekemään suomalaista stand-up-komiikkaa! Finis! Kiitos Turku! Ihan mahtavaa, Maria! Just tämän takia mä halusin sut mukaan tähän juttuun. Siis upea keikka! Vitsi! Se on joskus just niin, että se ensimmäinen keikka on ihan ok. Sehän ei tarkoita tulevaisuuden kannalta mitään. Mennään sut sinne lavalle. Aika kiinnostavaa toi sun matsku. Mä melkein kuvitella, että sulla on hampaakollasi jotain. Tai tiettyä ihmistä kohtaan. Marja, hei Venoa. Mä en kestä tota Tommia, se on vaan kateellinen, kun mulla meni hyvin. Ja Kale, sehän ei tarkoita mitään tulevaisuuden kannalta. Ankeita äijiä maailmassa riittää. Kannattaako se niistä valittaa? Ei. Ei. Hei, mulla on idea. Tuu. Tässä on 4 aloittelevaa koomikkoa. Ja sitten he lähtee vähän niin kuin road tripille. Eli vähän niin kuin road trip tyylinen leffa. Elikkä itse olit yksi näistä koomikoista. Kerro vähän tästä omasta roolistasi, minkälainen se oli? No, Kira on sellainen hahmo, joka haluaa muuttaa maailmaa ja normeja ja asenteita stand-upin keinoin. No, oliko sulle tämä stand-up ennestään jo tuttua vai oliko... Tämä tietysti kaikkihan on varmaan jonkun verran nähnyt, mutta että kuinka lähellä olet nähnyt tätä? No, tietysti jonkun verran on tullut katsottua, mutta... Ei se ole ikinä ollut silleen, että siitä olisi isompaa niin kuin tietämystä, enkä koskaan itse ennen tehnyt stand-upia. Mutta täytyy kyllä sanoa, että nyt kun ollaan siis ennen elokuvan kuvauksia käytiin katsoa vaikka stand-upia, niin, ja sitten myös niin kuin leffaa tehdessä, niin on myös tullut semmoinen palo, että olisi kiva lähteä kokeilemaan joskus. Mun roolihahmo on Laura, päähenkilö Marian, jota esittää Elena Leeve, niin hänen nuorempi sisko, jonka funktio tässä on mun mielestä sellainen niin kuin tuki ja turva päähenkilölle, että Maria, joka on vähän hukassa elämänsä kanssa ja hakee vähän itseluottamusta sitten suhteessa stand-upiin ja siihen uraan sen parissa, niin sitten Laura on semmoinen kannustava ihminen siinä sitten, joka vähän potkii häntä eteenpäin ja auttaa ehkä löytämään sellaisen itseluottamuksen ja kipinen. Siinä oli sulla vauva niin kuin hoidettavana, niin onko sulla kokemusta vauvojen hoidosta vai kun se meni niin sillä tavalla, niin kuin, että ei ollut kuitenkaan oma vauva? Ei ollut oma vauva, niin tosiaan se vielä piti sanoa, että he on, siskokset on tässä hyvin erilaisessa elämäntilanteessa, että vaikka Laura on nuorempi sisko, niin sitten hän on kuitenkin jo silleen perustanut perheen ja ne on ehkä asioita, jotka herättää siinä Mariassa sellaista niin kuin alemmuuden tunnetta, joka on mun mielestä ihanaa, että tässä kuvataan sisaruutta sillä tavalla, että siinä ei ole niin kuin mikään kateus tai kilpailu tai katkeruus mitenkään niin kuin keskiössä, vaan nimenomaan tuki ja kannustus ja rakkaus. Mutta vauvan kanssa oli ihanaa. Mä oon ollut vauvojen kanssa tekemisissä, ei ollut oma vauva. Mä olin esimerkiksi muskariopettajana yhden vuoden lukion jälkeen, niin siellä oli vauvamuskariryhmä. Niin jotenkin vauvojen kanssa on tullut tosi nuoresta asti oltua tekemisissä. Ja sitten tietysti on tuttuja vauvoja ja olen hoitanut. Mä näyttelen tällaista Karri-nimistä nuorehkoa herrasmiestä, joka on tosiaan yksi näistä tämmöisille aloittelijoiden kiertueelle osallistuva koomikko.
Hän on tehnyt ehkä vähän pidempään kuin nämä kaikista keltanokimmat tyypit tässä porukassa, mutta silti on siis aloittelija ja hakee vähän sitä omaa tyyliänsä ja ehkä kipuilee senkin kanssa, että mistä aiheesta hän sitten oikein vitsailisi lavalla. Ja se on siinä mielessä tosi kiinnostava hahmo kyllä näytellä, että ulkoapäin hän on tosi itsevarma ja jotenkin semmoinen rennooloinen hauskuttaja, mutta hänellä on kuitenkin niitä kipupisteitä ja hän on aika silleen myös ehkä epävarma sen oman itsensä kanssa, niin sitä oli kiva päästä tekemään. Täällä on tämmöinen kurssi, stand-up-kurssi, ja sitten siinä niinku harjoittelee. Miltä se tuntui niinku vetää oikeasti sitten niinku yleisö edessä? Siis se oli jännää. Se oli siis niinku yksi jännittävimmistä hetkistä oli se, kun meillä oli siis tosiaan stand-up-kurssi, ja me tosi pienelle porukalle päästiin tekemään omat stand-up-keikat. Ja siinä vaan korostui se, että miten niinku hurja homma toi stand-up-koomikon juttu on. Että illasta toiseensa meet yleisön eteen, jota sä et tunne. Ensinnäkin, jos sä voi olla vaikka parhaimmillaan kymmeniä, satoja ihmisiä, ja sun ainoa tehtävä on saada ne nauramaan. Et se vähän niin kuin kun sä menet sinne stand-up-lavalle yksin, niin se on lupaus siitä, että sä olet nyt hauska. Niin se, että kun me tehtiin ihan tosi pienelle yleisölle, ihan siis meille toisillemme, parille tyypille, niin siis ei mua jännittänyt niin paljon siis mikään. Se oli aivan hullua, sydän hakkas hulluna ja mä olin tiedäkö, että mä pyöryn tähän paikalle. Mutta sitten kun siitä selvittiin, niin kyllä arvostus nousi näitä ammattilaisia kohtaan vielä enemmän. Moi. Joo. Vanha turkulainen tervehdys. Lähdetään ulos. Vitsi. Tai siis kun mä olin just menossa nukkumaan. Come on. Kyllä meidän pitäisi vähän juhlistaa kertojen ekaa keikkaa. Hei. Kira kans. Baari. Ai se onkin noin myöhä. Menkää te. Ai sori, mä en tajunnut, että se on muun sukupuolis oletettujen nukkumaanmenoaika. Sinä espoolainen kultalusikkapoika vaan tunkkis. Menkää te. Pitäkää hauskaa. Ja muistakaa ehkäisy. Hei. Mut sä tuut. Joo. 5 minsaa. Säkin tuut. No ei, oliks täällä joku romanttinen kynttiläillallinen suunnitelma? No niin, mennäs nyt. Mutta mun rooli on semmonen Riitta, joka on varmaan niin kuin tämmönen pitkälinjan stand-up-koomikko ja varmaan ensimmäisiä niin kuin suomalaisia naiskoomikoita. Että hän on kauan ollut jo alalla ja hän pitää sitten myös stand-up-kursseja erilaisissa paikoissa ja sitten tämä meidän elokuvan päähenkilö tulee hänen kursseillensa ja sitten Riitalla on myös tämmöinen kiertue, keltanokka kiertue Kalen kanssa, jota näyttelee Silvennoisen Heikki ja he sitten pongaa näistä tämmöisistä omista näistä opetushommista ja muista pongaa sitten porukkaa sinne kiertueelle, missä sitten valitaan vuoden keltanokka tulokas. Sulla oli hyvä rooli siinä. Olit tosi luontava siinä. Miten, onko sulla kuinka kokemusta tämmöisestä asiasta? No sanotaanko näin, että monet kuvittelee, että mä oon stand-up-koomikko, että kun mä oon saatanollisessaan roolissa ja hölisen niitä näitä juttuja, mutta mä en ole siis stand-up-koomikko. Välillä lukee, jossain Googleskin lukee, että on Minna Kivelä näyttelijä stand-up-koomikko, niin mä oon aina, että ottakaa se pois, koska mä en ole stand-up-koomikko. Mä en ole yhtä stand-up-koomikko keikkaa tehnyt, paitsi nyt mä vaan valehtelen, olen mä yhden nyt tehnyt, koska toi ihana hurmaava Jamie McDonald piti meille semmoisen stand-up-kurssin piti ennen kuvausten alkua, niin siellä me jouduttiin tekemään 3-minuuttinen setti, niin kuin näyttelyiden kesken oltiin siellä, ja se vasta kuumottavaa olikin, vaikka oli tuttuja ihmisiä. Niin, sillä tavalla olin kyllä stand-up-koomikko tai näitä stand-up-juttuja tehnyt, että siellä Jamien kurssilla, ja sitten tietysti mulla on tuttavissa on paljon stand-up-koomikkoja, ja olen käynyt katsomassa ja näin, niin sen verran on niinku tuttu tämä homma. Pieni vihje, että voisit pärjätä hyvinkin siinä, jos alkaa. Mutta se oli ihan, tiedätkö, se oli, no nyt kun sä sanot noin, kun mä mietin, että nyt mä menisin lavalle, että hei mä oon Minna Kivelä, mä rupean heti niinku, kylmä hiki nousee päälle välittömästi. Koska sehän on niin, tiedätkö, tarkkaan mietitty ja muuta, että jos mä niinku jossain hahmossa jotain juonan jotain juttua, niin mä hylisin ihan mitä sattuu. Mutta sitten kun ne on niin tarkkaan mietitty ja kaikkia, niin mulle tuli heti sellainen pieni ahdistuskohtaus, että jos pitäisi mennä sinne, mutta en mä tiedä. Eikö se ole näyttelijä, jos kuitenkin teillä on hyvä muisti ja teillä on niin koko setti muistissa, niin vetää sen setin vaan. No niinhän se on. Niin. Niin kuin elokuvaskin näki, mutta kun sillä on aina eri yleisö, okei, on teatteriskin eri yleisö, ja sitten niillä on tietty odotusarvo sillä yleisöllä jo, että no niin stand-up-koomikko, tämä pitäisi olla varmaan tosi hauskaa. Ja sittenhän se on ihan hirveetä jotenkin, että onko siellä hulina yleisö, mitä siellä tapahtuu, se on ihan niin kuin
ihan huhhuh, että osa se varmaan olisi. Mutta kaikki näytti, että tuosta vaan meitä leiskautat, mutta mene sinä ja leiskauta hei. Mä voisin ottaa silmälasit pois, kun mä oon linkin näköinen. Niin. Kato, mä en edes näkisi. Niin mene. Just. Sitten heittäis vaan ja sit sä et tiedä nauraaks vai itkeä. Näin no. Tai sit kuulla pois. Mutta... Kato, jotkut höskät korvia, se on yhtä sumuvaa. Löpö, äkkiä sitten, pois. Sitten kysyn, miten meni. Niin just, viikon päästä joltain kaverit, mites meni muuten. Että... Niin. Niin. Mikä sun mielestä oli niinku haastavinta tai vaikeinta tässä? Vai onko näyttelijällä kaikki yhtä helppoa, sen, kun opettelee replat ja... Niin, ei, siis toki niin kuin erilaiset asiat tuo haasteita tai mikä tekee roolista vaikeamman, mikä tekee helpomman. Ehkä mikä oli tosi hyvällä tavalla helppoa tässä roolissa oli se, että meillä oli tämmöinen 4 hengen ryhmä, jolla me kierrettiin tässä elokuvassa. Että siinä oli Elenan ja Joonaksen ja Ainon näyttelemät hahmot ja sitten mun näyttelemähahmo. Niin se, kun meidän kuitenkin tarkoitus oli kuvata sellaista orastavaa toveruutta ja orastavaa ystävyyttä ja sitä riemua, että kun pääsee kokemaan uusia asioita yhdessä, niin se oli tosi helppoa näytellä, kun oli niin hyvät kollegat siinä. Ja meillä oli oikeasti aidosti niin ihanaa, varsinkin kun pandemiatilanne oli pahimmillaan päälle ja me oltiin jotenkin ihan paniikin siitä, että saadaanko me tehdä tätä elokuvaa, pystytäänkö me tekemään tätä elokuvaa. Ja sitten yhtäkkiä me saatiinkin lupaa ja tehtiin tilanteesta niin turvallisia, että kaikilla oli hyvä olla siellä. Niin se oli helppoa näytellä semmoista toveruutta ja ystävyyttä, kun meillä oli oikeasti niin kiva. Eli oliko tämä nyt viime keväänä kuvattu vai? Kyllä, tämä on kuvattu tämän vuoden keväällä. Ja me oltiin just saatu kuvaukset käyntiin, kun hallitukselta tulee tieto, että tilanne on mennyt niin pahaksi, että Uusimaa pitää sulkea. Silloin meillä sitten tuotannon porukasta totta kai tehdään päätöksiä. Ei me näyttelijät mitään päätöksiä tehdä, mutta siellä tuli sitten viesti, että me ei välttämättä pysty kuvaamaan tätä elokuvaa ollenkaan tänä vuonna. Että kuka tietää milloin. Mutta sitten tehtiin semmoisia ratkaisuja tuotannon päästä, että käsikirjoitusta saatiin muokata sillä tavalla, että ei kuvattukaan enää mitään suuria joukkokohtauksia. Oho, se oli mikin meno siinä. Kokeillaan uudestaan. Joo. Niin oli sanomassa, että tuotannon päässä tehtiin semmoisia ratkaisuja, että tilanteet saatiin tosi turvalliseksi. Siellä oli sitten niin vähän porukkaa niissä kuvaustilanteissa kuin vaan oli mahdollista. Ja sen sijaan, että oli isoja joukkokohtauksia, missä kaikki olisi pitänyt vähän jännittää, että miten tämä nyt meneekään, niin siellä oli tosi turvallinen olo, että käsidesiä kului ja kaikilla oli maskit päässä, kelle pystyi olemaan maski päässä ja oli kyllä tosi turvallinen olo tehdä. Mä luulen, että tämä on niinku, samaistuttavaa, katsottavaa kaikille sellaisille ihmisille, joita stand-up yhtään kiinnostaa, jotka on ehkä joskus miettinyt, että pitäisikö kokeilla. Tämä saattaa täytyä siihen jotain vastauksia ehkä. Ja sitten myös tässä on tätä tällaista niinku, pikkukaupungin tyttö yrittää menestyä maailmassa -tematiikkaa. Niin mä sanoisin, että ja myös tällaista, että 35-vuotias sinkkunainen ei ehkä koe saavuttaneensa elämässä vielä hirveästi tai kokee olevansa vähän jumissa tai pihalla. Niin et ehkä sieltäkin suunnassa saattaa löytyä sellaisia vahvoja samaistumisen paikkoja. Joo, kyllä mä luulen, että tämä kiinnostaa ihmisiä, joita ei stand-up sinänsä kiinnostaisi edes, että siinä ne henkilöt on ja heidän tilanteensa on sen verran ehkä kuitenkin samastuttavia monille, ei enää niin vallan nuorillekaan ihmisille. Niin onhan tämä jonkinlainen road movie kuitenkin, että siellä ollaan kiertueella kuitenkin mennään. Kyllä, ja siis kyllä kiinnostaa, mitä kaikki turkulaiset ajattelee, ja tamperelaiset, ja erityisesti rakkaat forssalaiset. Niin, forssalaiset vielä. Niin, forssalaiset. Se on huomioonotettavaa. Sitä piti vielä kysyä, onko sieltä tullut niin kuin... Tässähän nyt ei varmaan hirveästi ylistetä sitä Forssaa, että ihana paikka. Annetaan vähän synkeä kuva, niin onko siitä tullut? Ne ehkä ei ole vielä nähneet tätä. Ne ei ole vielä nähneet. No ei, mutta siis odotamme. Jännityksellä odotamme, mutta myös täytyy sanoa, että tähän tällaiseen niin kuin, että esimerkiksi minulla kirjoittajana on niin kuin viharakkaussuhde syntymäpaikkaani, mutta täytyy muistaa, että siihen liittyy aina myös se rakkaus. Ja kaikilla meillä on oma henkinen Forssamme, että... Hyvin sanottu. Mut kiitos teille paljon näistä sanoista. Yes. Kiitos. Kiitoksia. Oh. Jos sä vähänkään kuvittelit olevasi jotain, niin Forssa vetää sut aika nopeasti takaisin maan pinnalle. Onks mitään niin säälittävää kuin 35-vuotias sinkkunainen, joka ei ole saavuttanut elämässään yhtään mitään? Riita poikki ja musaa väliin. Game on, motherfuckers.
Minusta leffa oli hyvinkin katsottava ja se vei katsojan stand-upin maailmaan, joka ei aina ole täynnä glamouria, jos edes silloinkaan. Leffa oli hyvinkin katsomisen arvoinen ja se pistääkin kenties miettimään, mitä sitä tulee sanottua kanssaihmisille. Sanotaan, että ei haukku haavaa tee, mutta kyllä sanat voivat tehdä hyvinkin syviä haavoja, niin kuin tässä elokuvassa sanailtiinkin. Ei tämä mestariteos ollut, mutta kyllä tälle oma paikkansa löytyy. Ja jos sinulle tuli edes pienikin kipinä, että voisit kokeilla stand-upia, niin silloinhan tämä elokuva on antanut ajatuksia ja pistänyt sinut liikkeelle. Jos nyt minun pitäisi tehdä tässä stand-up-juttuja, niin ei kyllä olisi ollenkaan helppoa. Arvostan kaikkia alan ammattilaisia, jotka pystyvät laittamaan itsensä likoon. Esimerkiksi Sami Hedberg on minusta aivan loistava lavalla. Annan naurun varjolla elokuvalle 3 tähteä. Kiitos taas jaksamisesta elokuvien parissa. Ensi kerralla on kuten aina aikaisemminkin uudet leffat ja tarinat, joten ensi kertaan. Moi moi!